Sofia jättänyt tälle tunnille? Se lähti jostain suklaata. Sillä on ollut vähän riitaa Roomeon kanssa. Mikä tunti. Kaikki teidän maikot tällaisia piipittäjiä. Odota vaan, kun näet säily. Seuraavaksi onkin sen kemman tunti. Hei, sori. Mirohan sä olit? Ja? Mä oon Lissu ja tässä on Heidi. Mo? Mä haluttais kysyä sulta jotain. Juona pala. Oot sä toi pundi tossa? Mistä ton sait? Tää tuli meikkiä mukana. Toi sun kuva aika söpö. Juu, onneksi ei oo enempää. Otettiinko faija välttämättä alus? Onks Jack Stjardin sun isä? Onks Jack Stjardin sun isä? Kuulit sä? Meikkiä mukana.